Niin. Saas nähdä, mihinkä päin tää lippis nyt sojottaa. Täällä on jarrujen ilmaus menossa. Tältä puolelta onkin jo aika hyvin. Tää menee ihan lutkuttamalla. Menee tonne purkkiin. Ja sieltä enää ilmaa tuu kyllä tolta puolelta. Vois laittaa se ilmaruuvu jo kiinni. Katso, tän puolen männät kun ne jäi niin ulos. Mut pumppaillaan tässä nyt läpi ja sinnehän sit talteen menee. Eikö mä laitan sen puolen kiinni? Otetaas toi 8. Siis 8. Tässä on toisikin puolen satulat liikkuvaa. Tähän on vittumainen avain. Kiinni. Moro! Kohta pääsee jo liikenteeseen. Etujarru en ilmausta. Mulla oli jarrussa tullut tossa remontissa. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa, kun saa vaan tän ilmattua. Tällä viikolla on tullut pyöriä liikenteeseen joku verran. Kyllä niitä on tullut juu. Ajelin mäkin jo silloin, mut sit pari päivää, mut kun etujarrut jumitti, niin mä en uskaltanut ajaa. Oiskohan ne männät löytänyt? Mikäs se on? 7,5 bakna. Ei muuta kuin täältä ilmaruuvi auki. Ah, tää on ollutkin perkele vähän auki. Moikka! Moro, hellu! Ai niin, tuleeks sun tän... No sillä lailla. No kun en mä oon jo saanut sit ollut niin, aina niin huono keli. Mä mulla on nyt korjattu nuo jarrusatulat ja nyt mä ne aion ilmata vaan, että... Meinaa vaan vähän rapulla tärisyttää. On mul tuol muuten pullo. Asennuspullo. No niin, nyt... No moi! Joo, tältä puolelta täyttääkin tuleva. Ilmakuplia. Neste vajaantuu. Joo, se vajaantuu näinkö ihan hyvin. Tähän on niin pirun vieni tälle 2-4 männälle tää puristin, että se nyt ei kovin nopeasti sit mene millään. Mutta hyvinhän se tuntuu menevän. Eikä tuottu ihan puhdasta nestettä. Nyt täytyis vaan saada sitten, että ne jarrupalat menis asettus perikelle kohalle. Tai lähtis painaa siis niitä. Katsotaan, olisiko siellä enää ilmaa. 9 milli. Ai, sormi mies. Ja kädet tärisee. On eilisiä hommia, mitkä tärisyttää. Onneksi mulla on vähän viinaa tuolla. Mikäs tosta on toi? Eikö niin, tää on näin. Pitää saada painittua, jos on männät. Kerään tuossa sen verran painetta tänne, että... Joo, kyllä tänne nyt jo tulee pientä painetta. Niin kauan ilmata, että siitä tulee hyvä. Laitetaan lisää nestettä ja niin kauan, että täällä ei ole.
tupakkia? Ei oo yhtään tupakkaa mukana. On hyvä, että liikkuu tää satulovia. Joo, ei niin paljon enää. On mennyt, tullut vähän sieltä. On. Pääsen tästä siikaa. No ei toi mitään. Piru hidas liike. Anna vaan jääkö yhtypää. No, nyt tää satu... Tää ei enää liike. Heilu oli vännät on nyt sitten... Painnut... Satulaa. Ei tää vielä ihan hyvä oo. Aloitetaan perinteisin konstein, kun ensin pumpataan ja runkataan. Hei, jarruhan tänne tulee. Ei mutta ku... Joo, se on jarruhan tänne tulee. Tää olikin hyvä. Pirun hyvä homma. Kestää ehkä vähän aikaa, että palat asettuu, kun ne saattoi mennä sekaisin, että... Nyt otetaan tää. Ai vittu, se on polvillaan. Vittu, toikaan ei ole hyvä, eikä mikään ei ole. Miksi mä otin tää sen ihmepäisen avaimen? Miksi kun mä en muistanut? Joo, nestettä lähti eteen tulee munasta. Paine taas. Ihan pelkkää nestettä. Joo, mutta tämä avain pitää vaihtaa aina toisen päin. Tämä on kyllä sikäli tyhmä avain. Laitan tämän toisen päin. Mut silleen, että se menee sitten saman tien aina kiinni asti. Nyt on ja sitten ihan ylös tuon amain ja nesteimuri. Sitten tulee vähän joka paikasta sitten nestettä. Kai sitten tulee, kun tää irti oli. Noin. Sehän nyt on auki. Oh, auki. Kiinni. Painetta. Sitten auki. Ja kiinni. Ai. Se pullo saisi olla kyllä pystyssä. Hänen saisi oikeastaan vielä ilmaantuja itsestäänkin. Miks mulla on haavasormis? Ei täältä yhtään ilmaa kyllä tuu. Neste liikkuu. Hienosti. Tässä voi vielä tulla. Ei tästä hyvä tuu, mutta kun tulisi edes jotain. Joo, nestettä tulee. Ihan itsestään. Voi vittu kun vähenee. Satana jos se hörppäsee täältä. Ottaa pian. Höljypyn ilmaa. Mä lukon ne vähän aikaa. Ei tullut tosiaan tupakki mukaan. Vaikka mustalaiset kyllä kyselemässä. Tähän piti tehdä jotain. Tuo yksi paperi tuosta roski. Hoho. Kun näitä kameran kuvaisi kunnollisesti. Ihan puhas nestettä. Ei tää tarvi ku kovaa ajoa. Huonoa huoltoa.
kohta toisen puolekin. Ja sitten kun bräkleeni unohtuu. Jäi. Joo. On tässä ihan hyvä jarru jo. Kunhan palat asettuu, niin ilmaa pysähtyy. Otan täältäkin vielä. Melkein lähtee hakemaan se. Niin tossa. Pysy. Ei sieltä tuku. Ihan kirkasta nestettä. Tää hommahan rupee olemaan sitten ready. Joo, ei tuu kuplan kuplaa. Tää tulla vähän aikaa. Vähän ylös tää plattiat. Se vittu. Joo, se menee ihan itsestään läpi tässä pallas näköjään. Tietysti nyt, samalla kun käyn sisällä kohta käymässä, niin mistähän mä saan vekin pienen tollasen? En tiedä. Ei täältä ilmaa tuu. No valmiit. Ihan puhasta nestettä. Mutta menköön nyt vielä. Ja täällä on jarrupalat. On kiinni toisissaan. Samoin kuin täällä. No se on levypuristuksissa. Hyvä, hyvä. Vittu on bräkleeniä ja... Tuo vois sen nakaa tossa vielä. Tuuks enää laskee mihkään, kun sieltä ei mitään tuu. Tos menee nesteraja ja siitä sitten valuukin. Ei se kokonaan mene täys, mutta tässä näkee, että se on täys. Ja tuolta alhaalta tulee välillä pulpahdus. Joo, nestettä häviää koko ajan. No tää voi laittaa kiinni. No. Tän voi kaataa sitten tonne jarrunestepurkkiin. No taadu sitten. Avaan työkalun tonne työkalupakkiin. Sitten sopivasti nestettä kuppiin ja... No, aivan hyvä. Ihan helvettiin hyvä. Varmasti siellä joustaa vähän noin palaset, kun on vaihtanut ehkä paikkaa ja siitä, mihin ne on päässyt alun perin urittumaan. Joo. Nyt kun se, kun se saa toimia, ettei se hirtä, niin se on hyvä. Pistetään nyt nestekuppi täyteen ja tarkastellaan sitä sitten. Sit varmaan kuluu ens alkuun. Hakas tuot sisältä toi. Toi. Mitä vittu mä oon hakemassa? Mä en sitä ei tiedä kukaan. Ai niin sit kantta. Kantta ja rukaria. Täällähän ne on kaikki onnellisena. Kumilärssi. No. Pistääpäs toi kuljettajahan päin, no warningin merkit. Tähän istu sinne hienosti. Säätänä mennään kädet täristä. Ei se mitään haittaa. Siihen mulla on hyvät lääkkeet. Sitten vähän kokeilla. Mä en viitti oikein ajaa, kun mä oon vähän ottanut.
heittäydy, mutta se on talliin kuitenkin ajaa. Mä jaksa nyt enää työnnellä. Choke. Power. Ei yhtään jumita meinaa jarrupallat ja heti pitää. Hyvähän täällä nyt on. Oho. Ole Siro hiljaa siellä. Kävisikö hakee sit saatana Bräkleeniä ja sen kello tähän? No ei kyllä tää saa tässä ulkona olla nyt vähän. Pikkusen on kostetta noissa satulon laukuissa, kun se oli vähän sato eilen. Lähden hakee sit kelloa ja sammutan sen. Nyt se vasta ryhtyä pois. Siin voi vähän aikaa mennä nyt. Otan avaimet ihan vaan varmuuden vuoksi. Oho, ei muuta laukkuu vielä, kun pitää kannata. Nyt se kello pitää hakea siihen. Mikäs kuusiokolo tää oli? On tää liian iso se kello. Otan sen taskuun. Joo. Siitä tuli niin hyvä. Ehkä. Sammutetaan. Moi.